Niin, tänään olisi taas vuorossa vähän Robloxia. Niin tässä jaksossa olisi, että top 5 Robloxin FPS-pelit. Niin ensimmäisenä olisi Combat Arena. Tää on tää on ihan ok, mutta ei tää mikään paraskaan oo. Mut jos tykkää semmosesta nopeatemposesta, niin tää on just semmonen. Tässä on hyvin nopeita liikkeitä, yleensä ne on aina täynnä kaikki. Mennään areenaan. Sitten lähetään. Tää on just tämmönen hyvä nopeatemponen. Sitten lähetään vähän. Mitäs tää? Se on Medari. Tässä oli. Sen videon, jos et tietää tän mun kanavalta. Ja jos jotain haluatte lisää täistä peleistä, mitä tässä videossa on, niin laittakaa, niin pistäkää kommentteihin. Mikä kustomaisi? Täällä on optik, tämänkin pystyisi. Paljon mulla on. Ei oo paljon. Musta oli tracker. En mä tiedä mikä tää on, mutta optik olisi kiva. Voodoo. En mä vitti no-scopeille lähteä. Ei no-scopella kuin Iron Sightilla. Lähdetään tällä. No niin, tää on tää mappi. Ladataan. Tänään ei ois kyllä tarvinnut. Sitten tupla headshotit. Tää on ihan hyvä. Tykkään niitä aika paljon. Ja kun tässä on niin paljon voi saada aseitakin. Mut kun nää hitboxit, ne on vähän oudot. Mut se nipun kanssa niin se on ihan hyvä, että vähän tämmöset oudot hitboxit, että se jos en saataisi osua siihen. No, siihen. Juu. Otetaan sitten spesialisti, otetaan pumppu. Osuus. Pitää olla tuon kopterikkaa. Ja tää vikapeli on aika tuttu kanavalta, mikäpä muukaan kuin Riot Fall. Tää on mun kanavalta erittäin tuttu. Tää on minun mielestä Robloxin paras FPS-peli. Ja mulla on nää 15 tappoa tällä äänenvaimentimella, niin mä saan tän kultakamon. Sitten on kyllä ihan hullua. Ja mut quick play. Mä en viitti nyt ottaa saa sit kultakamoa, kun mä haluaisin tehdä sit oman videon. Tää tähtäinen ei oo kyllä paras täällä mapissa. Sitten tässä Riot Fallissa, niin tässä pitää olla sen sit täysin oikein.